Juelik ja me saatiin pelastuslaitokselta saatiin niin kun toi avunpyyntö saatiin kello 15. Ja silloin kysyttiin, että on mahdollisuuksia tähän sitten, että onko koko lähtökohtaisesti mahdollista hakea kalusto ja avottaisiin sitten lähdettäisiin rikkoon jäätä tästä joen suuaukolta. Ja sitten kello 18 siirryttiin koneet tänne ja kello 20 noin alkoi työ ja me alettiin rikkoa jäätä Loimijoen suulta. Aina sitten noustaan tuonne puhdistamolle asti, rikotaan 20 metriä rannasta ja jäälauttaa auki. Ja sitten kun jää rikkoutuu, niin sitten se vesi pääsee niin kuin virtaamaan kokemään jokeen. No kuinka paksua se jää on? Se on ollut siellä joen suuaukolla, se oli noin 1,5 kilometrin matkalla, se oli 80 senttistä. Nyt se on noin 40 senttiä, mitä tässä on sitten 3 kilometriä noin tultu. No kuinka helposti se särkyy? Siellähän meillä oli tosiaan, että vaikeuksia oli siinä ensimmäisellä pätkällä, koska se on niin paksua. Mutta se menee tuon, kun meillä on käytössä tuommoinen hara, missä on terävät piikit, että kun saadaan se lyödään siihen jäänkanteen, painetaan, se järjestää, se rikkoutuu pieninä palasina. Nyt tuossa pääsee jo sillä lailla, että ensin aloitettiin niin, että aina täytyy lyödä niin kuin vieri vierestä sitä jääkappaletta aina rikki, siitä mistä on rikki, lyödään seuraavaa vieri vierestä pieniä palasia auki, mutta nyt menee niin, että painetaan niin 5 metrin välein, niin se kansi aukeaa. Kone, kun se painaa melkein 40 tonnia, niin se on niin painava, että se menee sen koneen painosta. Mutta 3 vuorokautta te teette tässä niinku putkeen hommia ja joo. Kone käy koko ajan, että kuski vaihtuu. Kone on pyörinyt sitä asti koko ajan, että pieni huoltotauko on ollut polttoainetta ja tuommoista. Joo. Että se on tullut aika semmonen tiivis ja tällaisin kun ne tulee äkkiä, niin se vaatii vähän resursseja. Silloin kun täytyy irrottaa muista töistä miehet ja koneet siihen. Joo. Se on vähän tämmönen mielenkiintoinen.